Tänään testasi manki. Ruiskumanki. Eilen testasi samanlaista samalla paikalla, mutta siinä oli musta tankki. Hienoa näissä mankeissa on, kun näissä on toi vaihdenäyttö. Se on hienoa. Aika jännää, tää kiihtyy vielä tällä nelosvaihteella jotenkin. Se on tankkausvalo näemmä. Tää on tosiaankin Motorpowerilta Tonillaan lainassa tää manki. Et sillä on vähän jännä juttu. Loppuuko tästä bensa? Ei! Loppuuko tästä bensa tästä mankista? Loppuuko tästä oikeesti bensa? Kyllähän siellä bensaa on. Nyt ei oo taas mitään ongelmaa. Ei tää meinaa kulkee oikein. Okei, tää manki kulkee tasan 54 mittaria. 56. Sitten varmasti jäähdytellään. Kyllä nää pikkuhiljaa alkaa muuttua ufoiksi nää mankit, että tää on tällainen samanlainen manki mitä ennenkin, mutta tässä on digitaalimittaristo ja bensavalo tossa ja vaihdevalo. Se on aika hieno, koska isoiskaan moottoripyörä se ei aina oo sitä. Ja näissä aina leijuu kierrokset. Mä en ymmärrä mikä siinä on. Tai tyhjäkäynti on korkea. Ja vaihteet jysähtelee niin maan perusteellisesti. Tai kyllä tää on mankeilun tai mopoilun tulevaisuutta. Paljonko tän kuulus kulkee? Mä sain 57 mittaria. Tässä oli se sama mikä siinä toisessakin oli, että tässäkin kierrokset leijuu tai tollaan käy aika korkealta. Ja sit kans toi on toi vaihteet menee sillä aika rasahtaen sisään. Tai sillä